Hirvee. Hampaton läski on maistamassa täällä nyt höökin siipikastike höttiä. Kokeillaanpa nyt, onko tämä höttiä. Toivottavasti olisi kerran. Niin tuossa mainostetaan. No, lähden nyt. Auki senkin ilkeä. No. Miksi se nyt ei lähde siitä? No. Kylläpäs nyt on tiukkaan tällä laitettu. No niin, lähteehän se. Lähteehän se siitä. Nyt on kyllä ainakaan hotilta niin tuoksahda. Vatkataan vähän. Noin, ja otetaan hellusikkaan rumaan käteen. Ja... tämä on tällaista yränssiä. Tämä on aika juoksevaa. Ei ole kovin tuhtia tavaraa. Tätä ei pysty kallistella, mutta... kokeillaanpas, miltä tämä maistuu. Se on tämmönen pieni potku ilmeisesti. Jallupenaa on käytetty vähän siltä se maistuisi. Ihan tämmönen semi-OK kyllä. Ei tästä kyllä mitään suurta suosikkia mulle tullut, mutta... kyllä tätä nyt syö ja ihan pieni polte, ei tämä mitään hottia ole, mutta... pieni tollainen tulinen maku siellä tulee sitten. Mutta annetaan tälle arvosanaksi 3/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian hirveellistä, otetaan pieni sosasola. Oi. Tekipäs hypyä. Noin. Hyvät päivät kaikille. Moro.